No joo, että päällimmäisen mikä oli mielessä, niin tyhmiä jäähy otettiin ja meidän aave oli tänään huono ja joku voi sanoa, että oli epäonneen mukaan, mutta se ei ole meidän fine ja siihen pitää saada iso korjaus ja kyllä se oli ihan selkeä, että meidän peli ei riittänyt tänään yhtä. Vain hetki ottelun päättymisestä molemmat Jussit, Tapola ja Ahokas totesivat kuin yhdestä suusta lehdistötilaisuudessa, että omassa pelaamisessa riittää vielä parannettavaa. Samalla kun osa nuorista TPS-pelaajista kaivoi älylaitteet ottelun jälkeen esille syventyen internetin saloihin, suuntasi osa Tapparan pelaajista vielä punttisalille 60 minuutin pelin jälkeen. Ilta alkoi hämärtymään Nokia-areenassa ja turkulaisilla edessä oli vielä 2 tunnin bussimatka takaisin kotiin. Eli lauantaina on kasvojen pesupaikka. Ehdottomasti. Jes, kiitos. Katsotaan, että mitä muutetaan ja mitä Tepsi tulee muuttaa ja sitten lauantaina seuraava kohtaan. Samalla kun pelaajien ajatukset oli käännetty jo lauantaihin, paiski valmennusjohto töitä bussin ikkunan takana. Videoita kelailtiin edestakaisin ja etsittiin pienimpiäkin kehityskohteita. Finaalisarja tarjosi 2 välipäivää. Kukin käytti sen omalla tavallaan. Tappara-puolustaja Brady Austin vietti perjantai-iltaansa Kangasalalla, missä hänen puolisonsa pelaa naisten lentopalloliigan Suomen mestaruudesta. Lauantai, pelipäivä, juhlapäivä. TPS-leirin kannalta iloinen asia on kapteenin paluu tänään tosi toimiin pienen sairastelun jälkeen. Tosi innostunut ja odotukset on se, että me lyödään tänään kaikki likoon ja kaivetaan voitto. Toivottavasti siellä on karnevaalitunnelma tänään. Sauna niin sanotusti lämmitettynä, niin saadaan hieno ilta aikaiseksi. Varmaan yksi elämäni hienoin peli tulossa. Et ihan siis aivan mahtavaa kyllä, että pelaa.